Ihan vaan. 감사합니다. Se on iso kannu. Se on iso kannu. Kyllä. Onko siellä vielä mitään? Joo, makkolit porise. Kyllä. Mutta eikö se kuitenkin, Ville, tarkoituksena ole, että Vai laitanko me Ville katsomaan vai kuka tää on? No niin, nyt tää alkaa. Oho. 아, 빌레는 뭘 알아요. 어허. 와 대박이다. 난리야. 2단으로 쌓아서 갖고 오셨어. Merileväke. Se on ootapas, mikäs toi on toi toi chili. Tuota tunkia tuonne. 한국에서 먹을 수 있는 음식은 웬만하면 다 나온다고 봐도 돼요. 한정식보다 많이 나오니까 반찬. Ei noin Loppuuko meillä tila? Nyt alkaa kerroksia tulla kans tähän. Kerantsini, okei. Eihän se ole mitään järkeä. Toi soijakastike, toi rapu. No niin. Ei oo mitään järkeä. 2층으로 싸줘요. 어 저렇게 줘? Ai siis, tässä oli vielä syömättä vielä. Ne. Ai niin, se oli mustakala. Se oli siinä kuvassakin. No niin. 근데 또 전주다 보니까 다 맛있어. 맛있어요. 반찬이 다 맛있어. 뭐 뺄게 없네. Ei, ehkä. Nyt on niinku tähän ensimmäinen satsi tullut tähän. Niin, ensimmäinen satsi. Tää ostaa niinku enemmän. Nyt pitää ruveta mättää. 숨이 절로 나오죠. Ei kuitenkaan osaa. Siis en mä tiedä, tämmönen ruoan määrä pistää ihmisen ihan sekaisin. Mistä sä niin? Mitä? Kun mä en pidä tästä tilanteesta, että niin mulla on niinku aivan käsittämätön määrä niin paljon ruokaa edessä, että mä en tiedä mitä syödä. Kun nyt on tää oysterin niinku kausi. Niin. Okei. 그냥 먹는 거죠. 뭐. 야, 무슨 약 털어놓듯이 넣네. Mitäs tää? Tätä ala. Oi. 자, 소리 없이 잘 먹어. 진짜 귀족처럼 먹어. Mäkin vedän tommosen. Kotona alaraajat. Tuleeko? Ne.